liitämme nyt OLED-näytön tähän Arduinoon. Ja ihan ensimmäisenä haetaan kirjasto. Ja tällä ohjelmakirjastolla ohjataan OLED-näyttöä. Valitsen tästä Adafruit. Adafruit on kaupallinen toimija, joka myy paljon lisäosia ja tarvikkeita Arduino-ohjelmointiin, joten tätä kannattaa aina ensimmäisenä käyttää. Asennan tämän kirjaston. Tämän jälkeen haemme esimerkkikirjaston. Ja se löytyy täältä. Näyttöjä on eri kokoisia ja tämä käyttämäni on 64 pistettä korkea. Valittavissa on kaksi eri tapaa liittää ja ensisijaisesti yritämme aina käyttää I2C. Tässä esimerkissä emme löydä sketsistä ohjeita, miten kytketään, joten haetaan netistä. Ensimmäinen hakutulos, SSD ja I2C, ja näemme kytkentäkaavion, ja tästä voimme lukea, että käytössä on SCL ja SDA-pinni, ja niitä merkitään sekä Arduinossa että näytössä ihan samalla tavalla. VCC taas on plusnapa ja GND Ground on miinus. Eli tässä meillä on kaikki neljä johdinta. Eli tässä näemme OLED-näytön pinnit. Ja tässä vastaavasti Arduinon pinnit. Eli punainen SDA liitetään punaiseen SDAhan ja harmaa SCL porttiin. Lopuksi musta tulee maahan ja valkoinen 5 volttiin. Ja näyttö on kytketty. Kokeilemme nyt suoraan lähettää valmis sketsi OLED-näytölle. Kompilointi keskeytyi virheilmoitukseen ja tässä se ei löydä liitännäiskirjastoa GFX, joten yritämme asentaa sen. GFX on asennettu ja kokeilemme, mutta antaa virheilmoituksen väärästä korkeudesta. Kokeilen vielä tällä toisella ohjelmalla. Ja se asentuu, mutta kuva näyttää vähän kummalliselta, liian rakeiselta. Tässä on nyt jokin vika. Näyttö ei kaikesta huolimatta toiminut toivotulla tavalla. Vaikka vaakarivit näytössä ovat 64 kappaletta, niin näyttö toimi ainoastaan tässä 32 vaakaviivan tai pystypisteen ohjelmointitilassa. Tämä antoi koko ajan virheilmoituksen, että pitäisi muokata kirjastoa, jota käytetään tässä. Avasin sen teksti editointiohjelmassa. Tämä ohjelmisto kirjasto on aika pitkä, mutta
tärkeä kohta on juuri tässä. Tämä rivi ei ole kommentoitu ja se onkin tässä käytössä. Haluan tämän 32 vaihtoehdon pois ja 64 tilalle. Tämän olisi pitänyt toimia, mutta seuraava ongelma oli se, että näyttö oli pimeä. Näytöllä on tällainen heksadesimaaliosoite, ja tässä on määritelty niin, että tämä pienempi näyttö vastaa tähän C-osoitteeseen ja suurempi tähän D-osoitteeseen. Nyt vaikuttaa siltä, että tämä SA0 oli liitetty maahan, joten näyttöni totteli tätä 32 pisteen osoitetta, vaikka sen olisikin oletuksena pitänyt vastata tätä D-osoitetta. Tämä ei toimi, mutta kun vaihdan sen näin, saamme kaiken toimimaan odotetulla tavalla. Ja kun lähdetään tämän sketsin nyt uudestaan, näemme tässä näytössä, että logo tulee näkyviin niin kuin pitääkin. Tämä on hyvin tyypillistä ohjelmointia. Kaikki ei aina toimi niin kuin pitäisi. Ja itse en tiennyt tästä virheestä tai tästä ongelmasta yhtään, vaan piti vain Googlen avulla etsiä, onko joku muu törmännyt vastaavaan. Ja tämän avulla oppii koko ajan lisää.